Junnu, nyt ollaan kotiuduttu Montpellieriin. Sullakin on matkatavarat tullut vihdoin viime perille. Mitäs on viimeiset 24 tuntia Ranskan maalla tuntunut? Ihan hyvältä, että ihan kivan näköinen paikka ja hyvä hotelli ja tänään päästään tuonne pelihalliin treenaamaan, niin ihan hyvä fiilis. Niin, eilen joukkue veti vähän matkan puudutuksen jaloista pois treeniareenalla. Se oli tarpeeksi lämmin ainakin. Joo, siellä oli tosi kuuma ja mun mielestä oli ihan hyvä, että saatiin hikoitua toi matka pois alta. Että ja vedettiin just oikeanlaiset treenit, että juostiin jonkun verran ja sitten vähän heiteltiin ja sun muuta. Että ihan hyvä se. Ja minkälainen fiilis joukkueessa on tällä hetkellä? Odottava vai fiilis ennen lauantai-iltaa? No onhan se aina odottava tässä vaiheessa ennen turnausta, että odottaisi vaan, että se eka peli alkaisi ja pääsisi vauhtiin. Että toivottavasti nämä päivät menee nopeasti. Ja minkälaista ohjelmaa joukkue tää tekee? Saavutte paikalle 3 päivää ennen ekaa peliä. Mitäs joukkueen ohjelmasta treenien lisäksi? No eilen oli vähän lyhkäinen päivä, kun tultiin sitten päivällä ja sitten oli treenit, että ei siinä oikein muuta kerennyt. Tänään oli aamulla kävelyä kaupungilla ja sitten illalla on treenit. Ja joukkueen fiilis luottavainen, odottavainen, niin kuin sanottiin? Kyllä, kyllä. Ja tietysti Susijengin fanit alkaa pikkuhiljaa saapumaan. Näkyykö tänään vielä kaupungilla ketään? En nähnyt vielä ketään suomalaista, ei kukaan ainakaan huudellut mitään. Että veikkaat huomenna enemmän paikalla.